V3-massoittelupalvelu tarjoaa sähköpuolen määrälaskentapalveluita ja kustannuskonsultointia koko Suomen alueella. Käytössämme on alan kehittyneimmät sähköisen määrälaskennan ohjelmistot, jotka mahdollistavat tehokkaan laskennan ja tarkan lopputuloksen. Ulkoistamalla määrälaskentaa voit purkaa aikataulupainetta ja vähentää huomattavasti yrittäjän ja vastuuhenkilöiden työtaakkaa ja stressiä. Laskentojen tarkkuus paranee ja virheiden mahdollisuus pienenee. Samalla aikaa vapautuu muihin tärkeisiin työtehtäviin. Määrälaskennan ulkoistaminen mahdollistaa suuremman tarjousmäärän ja liiketoiminnan kasvattamisen. Lähetä meille kohteen suunnitelmat ja ilmoita milloin tarvitset valmiin laskennan, toimitamme valmiit määräluettelot ja laskentaraportin sovitussa aikataulussa ja sovittuun hintaan. Autamme tarpeen mukaan myös urakkaneuvotteluissa. Ole yhteydessä, niin katsotaan teille sopivat ratkaisut.